Saksan talouskasvu sakkaa, mutta Suomen yrityksillä on Saksassa markkinoita esimerkiksi digialalla ja teknologiassa. Suomen tärkeän vientimaan Saksan taloudella menee nyt poikkeuksellisen huonosti. Sen kauppa muun maailman kanssa vähentyy jälleen heinäkuussa. Mutta suomalainen valopilkku on kuitenkin Hampurin satama, jossa Suomen kauppa kasvoi viime vuonna. Hampurin satama on Saksan portti maailmalle. Kiina on Hampurin ylivoimaisesti suurin kauppakumppani, mutta Suomi on 6. Nyt suurvaltakiistojen yltyessä Saksan kauppa Kiinan kanssa vähenee ja se etsii uusia kauppakumppaneita. Siinä suomalaisilla on mahdollisuus. Mari Kutila auttaa Hampurissa suomalaisia yrityksiä Saksan markkinoille. No Suomessahan digitaalisuus ja tämmöiset teknologian yritykset on todella vahvoja ja Suomi on paljon edellä Saksan markkina niissä asioissa. Esimerkiksi kotien sähkötekniikassa Saksa on 20 vuotta Suomea jäljessä. Saksa tarvitsee kipeästi muun muassa suomalaisten osaamista. Meidän yritystoiminnassa se näkyy todella positiivisesti, koska me ollaan nähty, arkipäivässä ollaan huomattu, että suomalaiset yritykset ottaa meihin enemmän yhteyttä. Entä heikkoudet? Heikkoudet. Oletetaan, että sit se toinen osapuoli ymmärtää ja tietää heti, että kuinka hyvä se tuote tai ratkaisu on, mutta eihän se niin ole. Saksan täytyy tulla niin kuin ylpeänä ja kertoa siitä tuotteesta aina niin kuin enemmän kuin mitä Suomen markkinoilla esimerkiksi kerrottaisiin.